Nyt ollaan tämmöisessä kenttäolosuhteessa Vallen kanssa ja meillä on tänne voimavirtaa, tulee venevajaan. Valle on kytketty siihen. Eli Vallesta lähtee kiinteänä kaapeli, jonka toisessa päässä on 3x16 amperia voimavirta. Ja täällä on nyt sähkömoottorikelkka latautumassa type 2, josta saadaan tosiaankin 7 kilowattia. Ja täällä toisella puolella on sitten sukopistorasia, maks 16 amperia. Eli type 2 menee 2 vaihetta ja sukosta sitten se 3. vaihe. Ja tässä voidaan ladata myöskin 2 autoa siten, että type 2 on vaikka I-Pace, joka ottaa 7 kilowattia sisään, ja sitten tässä voi olla vaikka Nissan Leaf, joka sillä sukolaturilla lataa 8 ampeerilla. Eli erittäin monipuolinen laite, eikä ole hinnankiroissa, 1350, sillä saa käytännössä 2 latauspistettä. Ja jos talossa on vain 3x25 amperi sulake, niin siitä ei oikein yhdestä vaiheesta 16 amperiin enempää autolle voi nykästä, niin silloin tämä on kaikista helpoin ja myöskin edullinen ratkaisu, kun ei tarvitse muuta kuin töpseli seinää ja saa sen sun valmis. No niin, nyt on Valle kytketty 3x16 amperiin voimavirtaa ja sitten Vallesta type 2 lähtee tänne Jaguarin kylkeen ja saadaan sinne sen 7 kilowattia sitten latausteho. Akussa nyt 40%, latausaika 10 tuntia. Ja ilman tätä niin tässä hommassa olisi kestänyt kyllä tosi kauan, että suosittelen Vallea lämpimästi.